Markus, aikamoinen loppu runkosarjassa tiedossa, mielenkiintoa jännittävää riittää, vai mitä sanot? No joo, että on kyllä. Vaan se hieno, että on tiukkaa ja joka pelillä panos ja tärkeitä pisteitä koko ajan jaossa, niin ei mitään. Koitetaan saada paras irti ja katsotaan mikä tulos sitten. Hieno ja solidi lukkopeli keskiviikkona. Mitäs me otetaan siitä tähän päivään? No joo, kyllä me varmaan otetaan semmoinen, miten pelattiin yhtenäisesti koko ajan ja sitten semmoinen neljä ketjua pystyi koko ajan rummuttaa, niin se oli kyllä meidän vahvuus siinä, että se oli tosi semmoinen tasainen peli ihan sitä loppua. Loppu 10 minuuttia lukuun ottamatta, että koitetaan saada semmoinen tasaisuus ja jalka hyvin liikkeelle, niin mennään sille. 6 pisteen peli tänään, kun vastassa toinen lähietäisyydellä sarjataulukossa niskaan hengittävistä joukkoista. Mikä on kapteenin viesti joukkoille tänään, miten tähän lähdetään niin, ettei mene puristamiseksi? No totta kai, ei sitä varmaan tarvitse sanoa, mutta kaikki tiedostaa, mikä tilanne tuolla on tuolla sarjataulukossa, että kuka on vastassa ja näin, että lähdetään vaan rennosti nauttimaan sitä pelistä, että nämä on kuitenkin hienoja pelejä, kun pieni ekstra panos siinä, niin lähdetään vaan tekemään sitä omaa juttua ja luotetaan, että se kyllä meille kääntyy. Jukurit tulee tosi kovaa päälle ja antaa prässiä. Ajoittain näyttää siltä, että sieltä lähdetään yhdelläkin kaverilla antamaan painetta, ettei vastustaja pääse rauhoittamaan, niin mitäs tämmöisiä joukkoita vastaan pitää pelata? No just se, että ollaan koko ajan hereillä siihen, että sieltä saattaa tulla vähän niin kuin eri tavalla kuin moni muu joukko, että sieltä saattaa tulla niitä yksittäisiä ihan niin kuin karvaamaan, tai sitten jos heillä on kiekko omissa, niin sieltä saattaakin lähteä vähän niin kuin kärkkymään 1 tai 2 äijää, että siellä pitää olla koko ajan vähän niin kuin hyökkäillä ja pakeilla päänpyöriä ja olla tavallaan hoksottimet hereillä koko ajan, että siellä voi tapahtua vähän semmoisia ei niin semmoisia organisoituja asioita, että pitää olla koko ajan vähän enemmän hereillä. Jukureilla on sarjan 3. paras ylivoima, mutta kerholaisten taas toiseksi paras alivoima. Sitten taas meillä on ylivoima ottanut isoja steppejä ja Jukureilla sarjan heikoin alivoima, onko tänään erikoistilanteiden peli? No joo, kyllä se varmaan lähtee siitä 5-5 se, että pystytään sitten tuottaa sitä, että saadaan maalipaikkoja ja sitten saadaan taas sitä kaveri joutuu rikkoa, että päästään ylivoimalle ja sitten taas puolustetaan ja tehdään hommia niin, että ei meidän tarvitse ottaa jäähyä, että ei edes tarvitse mennä sitten alivoimalle, että lähdetään rakentamaan siitä. Olet 3. joukkueen sisäisessä pörssissä, 2. maalipörssissä ja olet tehnyt eniten ylivoimamaaleja. Oletko tyytyväinen omaa kautta? No en mä nyt tyytyväinen ole, mutta sanotaan, että ihan ok. Sellaista, että vähän on välillä ollut semmoista tuhlailua, että tuntuu kyllä, että paikkoja on ehkä pisteiden valossakin olisi ollut enemmän tehdä paikkoja ja pisteitä, mutta sitten taas sellainen yleinen pelaaminen, niin siinä on mennyt taas pikkusen eteenpäin ja kyllä se siitä pieni stepei koko ajan menee paremmaksi näin, että kevättä kohti. No olet ylivoimalta ainakin löytänyt oman paikan, viihdytkö siinä? No joo, viihdyn kyllä ja se muutenkin, että pääsee ylivoimais pelaamaan, niin kyllä mulle paikka kuin paikka siinä on, niin kyllä mä koitan löytää siitä itteni niin kuin vahvuudet esiin sitten ja nyt se on ainakin ihan hyvin päässyt lapioimaan sieltä tolpilta, että koitetaan pitää ranteet jäykkänä, ettei pyörähtele lavaali ne kiekot ja laittaa kiekkoa siis. Kuulostaa hyvältä. Tämä on meille kaukalon ulkopuoliselle ihmiselle, eli katsojille tosi jännittävää seurata näitä tosi tärkeitä ja tiukkoja pelejä. Minkälainen katsoja sä itse oot, kun seurat jotain tämmöistä jännää matsia? Pyöritkö tuolissa niin sanotusti ja manaatko, jos nyt katsot, sanotaan vaikka jotain Leijonien peliä tai muuta, mitä kannustat? No mä oon kyllä penkkiurheilijana aika tylsä, että mä hirveästi kommentoi tai tuhise, että mä vaan kattelen sitä peliä ja myhäilen ehkä hiljaa itekseni, että saanut vähän ehkä kommenttiakin siitä välillä, jos katsotaan jotain pelejä tällaisia, että kun ei multa oikein saa mitään, en tuskastu tai rupea kommentoimaan, että no miksi toi meni noin ja miksi näin, ja mä oon vaan aika viilipyttynä, niin en ole sellainen ehkä hyvää penkkiurheiluseuraa. Viilipytty katsomussa ja kentällä. Kyllä. Jes, kiitos Markus ja ei muuta kuin tsemppiä illan peli. Kiitos paljon.